Varsin tänään 7.30, vaikka mulla oli vapaa aamu. Ja se johtuu siitä, että mun uuden vuoden lupaus on se, että mä yritän pitää mahdollisimman tasaista rytmiä. Koska mä oonhan surkeen nukkumaan, niin mä ajattelin, että mä ehdollistan mun kroppaa, että se menee nukkumaan tiettynä aikana ja herää tiettynä aikoina. Valitettavasti se tarkoittaa myös sitä, että mun pitää herätä vapaa-aamun aika aikasi. Ja mun se nyrkkisääntö, että maksimissaan tunti myöhemmin kuin mitä normaalisti herää. Eli jos on 6.30, niin sitten vapaa-aamuna 7.30. Se syy, miksi mä sanon se täällä vlogissa, on se, että kun mä sanon sen julkisesti, niin mun pitää oikeasti sitten tehdä sitä. Mutta katsotaan, mä ainakin yritän. Mielä on tänään synttärit. Onneksi olkoon. Niin, synttärit jakkarit. Ota itselle kaveri ja koripamppailut ja häkistä. Älä valitse mua. Ei! Mä haluan kysyä Antsalta ekaa, koska mä haluan vaan nuo komeet viikset blogiin. Mikä on sun uuden vuoden lupaus tänä vuonna? Kasvattaa näin hienot viikset. Oi. Tai pitää ne koko vuosi. Oho! Tuo on kova. Älä karka. Mikä on sun uuden vuoden lupaus? Saada mun kanti valmiiksi. Oo, aika hyvä. Mimosa, mikä on sun uuden vuoden lupaus? Ei mulla on uuden vuoden lupaus. Mä harrastan lupauksia. Tässä on mun entisiä uimareita. Niitä loppu reeni. Ja homman nimi on, otetaan kissaa. Kuka heittää jumppapallon pisimmälle tuolta yläkatsomosta altaaseen? Jos joku voittaa mut, tai kaikki ketkä voittaa, niin saa jäätelö. Ketkä on mukana? Noniin, lähdetään etsiä jumppapalloja. Joo, todellakin. Täällä ainakin kaksi. Siinä on yksi. Toinen. Täällä oli vissiin kaksi. Niin, saako potkasta? Vaikka. Joo, otetaan, että saa potkasta tai heittää tai ihan mikä vaan. Pitäisikö mun kiskasta se eka, että, joo, että näette, että mihin se menee? Jännittää. Miksi on tässä? Oi, mun kumpi! Okei, aika hyvä, aika hyvä. Se osuu sitä aika helposti kattoo. Entäs Martta? Ei. No niin, Atte, kuinka paljon sä haluat sitä jäätelöä? Ai, tasoihin! Ei lasketa. Vitti pii voittaa, ei tasuurista oteta mitään. Mutta on enemmän kuin sun pallo, kato vaikka. No tällä hetkellä. Niin, mun pallo on liikkunut, Marta on samaa mieltä. Oho! Kova taku. Make voitti jäätelö. Onnittelut. Kiitos. Make oli Antti, joka voitti jäätelö. N, Y, T, nyt! Make lähti nousemaan nyt. Mä tiiät, mä voin editoida siitä sellanen kunnon highlight, jos se näkyy sinne. Kyllä. Martta vie tunnollisesti palloa pois, mut jätkät lähti vaan menee. Mä näytin alku, että miten ei kannata tehdä, sit Make hiffas sen tekniikan. Nyt se antaa vielä paskaa. Joku päivä tää on kuule revanssi. Meillä piti alkaa 45 minuuttia sitten reenit, mutta ketä ei tullut paikalle, niin sit mä päätin leikkiä vähän aikaa vanhojen uimareiden kanssa. Nyt mä menin tekin altaaseen. Kaikki valmiina? Make!